Hangonsiltaan muutama vuosi sitten rakennetusta alueesta on kuulunut palautetta pysäköintipaikkojen ja viheralueiden vähyydestä ja sekä turhan tiiviistä rakentamisesta. Myös asuintalojen persoonatonta muotoilua ja värimaailmaa on kritisoitu. Tänään meillä on nyt esitys listalla Hangonsillan toisen alueen, niin sanotun 1B-alueen asemakaava. Ja sen valmistelussa on nyt kyllä huomioitu paremmin rakentamisen väljyys ja pihojen ja viheralueiden virkistysmahdollisuudet. Hangonsillan suunnittelussa kokonaisuudessaan on pidetty tärkeänä esteettisesti korkeatasoisen kaupunkikuvan luomista, mikä näkyy uuden asemakaavan havainnekuvissa esimerkiksi siinä, että osaan kerrostaloja on tulossa ihan oikeita kattoja, ne eivät ole pelkkiä laatikoita. Puun käyttäminen kerrostalojen rakennusmateriaalina on perinteitä kunnioittavaa ja ilmastonmuutosta hillitsevää. Säännöllisesti Hyvinkäälle asukkaat toivovat kaupunkimaisemaan lisää vesielementtejä. No, Hangonsilta sijaitsee siis kuivatun suon eli kosteikon päällä, niin hulevesien imeyttäminen ei ihan perinteisten keinojen kautta enää onnistukaan. Ja siksi olisi suotavaa, että puistoihin rakennetaan hulevesiaiheita. Sadevesien hallinnan lisäksi ne lisäävät myös luonnon monimuotoisuutta erilaisten kosteikkokasvien ja niitä suosivien eläinten kautta. Koko Hangonsillan alue on toki vielä keskeneräinen. Me vihreässä ryhmässä toivomme, että alueen seuraavissa suunnitteluvaiheissa pidetään kiinni laadukkaasta ja mielenkiintoisesta rakentamisesta sekä huolehditaan alueen lähipalveluiden saavutettavuudesta myös jalan tai polkupyörällä. Kaikessa liikkumisessa helppokulkuisuus ja esteettömyys pitää jatkossakin ottaa huomioon. Ja yhteisiä viheralueita tarvitaan myös viihtyvyyden ja ekologisten viherkäytävien vuoksi. Hangonsillan suunnittelu on Hyvinkäällä ainutlaatuinen keskusta-asumisen mahdollisuus. Ja tulevien vuosien aikana Hangonsiltaan tulee vielä muutaman korttelin verran asemakaavoitettua aluetta. Olisiko meillä hyvät valtuutetut nyt rohkeutta ja halua suunnitella sinne jotakin hyvinkääläistä ja omintakeista, jolla voisimme erottautua muista radanvarren kaupungeista? Jotakin sellaista, että kun kuva Hangonsillasta näkyy vaikkapa elokuvassa tai uutisissa, niin se toisi heti mieleyhtimän Hyvinkääseen. Kiitos.